Timo Harakka kertoo nyt kolumnissaan, kuinka suomalaiset verorahat katoavat veroparatiisiin. Viime aikoina on jälleen käynyt ilmi, että terveys on sairaan hyvä bisnes. Ei tietenkään täällä julkisella, vaan yksityisellä puolella. Mehiläinen yhtymän 3 johtajaa tienasi yhteensä 10 miljoonan vuositulot. Samaan aikaan yhtiö kiersi laillisesti veroja ja tuloutti voitostaan 10 miljoonia veroparatiisiin. Valtiolta jäi saamatta verotuloja lähes 9 miljoonaa euroa palvelusta, jota kustannetaan verovaroin. Ruotsissa sisaryritys Kareman laiminlyönnit vanhustenhuollossa osoittavat, että terveydenhoidon kaupallistaminen ei paranna laatua, mutta ei siitä ole taloudellistakaan hyötyä. Kelan kesäinen tutkimus kertoo, että lääkärikeskukset saavat jo lähes puolet työterveyden Kela-korvauksista. Ulkoistettu palvelu on 8% halvempaa kuin työnantajien oma työterveyshuolto, mutta peräti 37% kalliimpaa kuin terveyskeskuksissa. Terveydenhoito on hyvä ja varma miljardibisnes. Veronmaksajat kustantavat yksityiset voitot. Mehiläinen pyörittää myös kuntien terveydenhuoltoa ja vanhustenhoitoa sekä julkisen sektorin työterveyttä. Se kuuluu ruotsalaisen Ambea-konserniin, jonka pääomistaja on sijoitusyhtiö Triton, joka toimii Jerseyn saarilla maksamatta veroa. Mutta yhteiset rahamme menevät myös toista kautta veroparatiisiin. Tritonin rahastoihin on sijoittanut myös kuntien eläkevakuutus, jota tietenkin myös rahoitetaan julkisin maksuin. Peräti 30 kunnallista terveysasemaa on ulkoistettu MedOne-yhtiölle ja Rääkkylän kunnan koko sosiaali- ja terveystoimi. Oulun seudun, samoin kuin Eurajoen, Imatran, Kemin, Lahden, Rovaniemen ja Valkeakosken työterveys on ulkoistettu MedOneille, jonka lopulliset omistajat löytyvät jälleen veroparatiisista. Ja myös tähän varjotalouden rahastoon ovat sijoittaneet yhteisiä varojamme Varma ja Tapiola. Miksi eläkevakuutusyhtiöt nakertavat Suomen veropohjaa? Samaan aikaan kun Raksoille tehdään harmaan talouden tehoiskuja, Suomen julkinen valta siirtää koko ajan toimintojaan varjotalouden piiriin. Monet kunnat ovat ulkoistaneet perintätoimensa monikansallisille yhtiöille, niinpä jopa kirjastojen myöhästymissakot saattavat päätyä Caymansaarten salaisiin holveihin. Mehiläisen käyttämä porsaanreikä on luvattu tukkia, mutta kilpailutus- ja hankintalainsäädäntöä pitäisi muuttaa siten, että epäreiluja nollaveron kilpailuetua ei voisi enää hyödyntää. Silloin ilmenee, että julkinen terveydenhoito voisi olla kilpailukykyistä. 9 miljoonalla palkkaa sentään yli 200 hoitajaa ja heidän verotuloillaan yli 50 lisää. Meillä on lähivuosina 1 miljoona vanhusta hoidettavana. Onko liikaa pyydetty, ettei ulkomaalainen omistaja pääse omia voittoja maksimoidakseen vaatimaan, että vaippa vaihdetaan vain kerran viikossa? Varjotalo